Ignatiunin ohjelmointi aloitetaan painamalla Sunset-program-näppäintä pitkään. Tässä uunissa ohjelmoidaan tunteja, piste minuuttia ja sen jälkeen lämpötilaa. Esimerkiksi jos haluamme nousta noin 100 astetta tunnissa 700, näppäilemme tähän 7 tuntia. Enterillä siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Jos haluamme hauduttaa siellä 700 asteessa vaikkapa 10 minuuttia, näppäilemme tähän 10 siinä 700 asteessa. Tässä uunissa skip on yhtä kuin 1 minuutti. Jos haluamme tiputtaa lämpötilan 530, skipillä laitamme siis minuutin ja 530 astetta. Kun haluamme hauduttaa siinä, laitamme lämpötilan tähän esimerkiksi puoli tuntia. Siinä 530. On tärkeää muistaa laittaa lämpötilat aina oikeaan kohtaan. Tässä uunissa, kun haluamme, että ohjelma päättyy, laitamme 0 minuuttia. Ja vielä kerran enteriä. Jos haluat selata vielä ohjelman, voit painaa Sunset-program-näppäintä uudelleen ja edetä enterillä. Jos haluat mennä taaksepäin, back-näppäin auttaa siinä. Tässä vaiheessa uuni on valmis käynnistettäväksi. Käynnistetään startista, milloin step-kohtaan tulee numero 1.